No niin, tervetuloa Mestisotteluun Jyp Akatemia Leki lehdistötilaisuuteen. Ottelu päättyi 2-5 Lekin voittoon. Ensimmäisenä kommentit Lekin valmentaja Marko Keskiseltä. No mä jo muualla tuo Miikka Kuusela ja, ja tota, otin, otin, vastuun sitten tuossa jo aika, taisi olla marraskuuta, että tässä, tässä, on jo jonkun matkaa tultu. ja Saarisen Paten on Tietysti varmisteltiin tänään toi playoff-paikka. Hemmeti hieno fiilis. Tässä on niin monta, monta koettu, että vaikka kaksi, kaksi peliä vielä runkosarjaa jäljellä, niin tietynlainen kiviriippa kyllä sydämeltä putos tänään. Että tänään oli maltti, kärsivällisyys. Hyvin tunnistettiin noita tilanteita. Tilanteita tuo askissa, että tiedettiin, että Jyppi varmaan yrittää tänään tulla, kovasti iholle, että katsonut meidän, että vähän iä, että meillä oli kapteeni py, Pyymäkin on vielä vähän tärkeimmissä hommissa tuo taussissa tällä hetkellä. En tiedä vaikka koiskin niin saattamassa esikoista maailmaa ja sit vielä pari sairastumista tuohon päivä, päivällä, niin tota, oli kyllä siihen nähden jo loistava suoritus. Et, et niin kuin ajoittain kontrolloitiin mukavastikin tota peliä. peliä et. Pätsi hyvä maalissa, Niemenketjulta loistava, loistava esitys ja oikeastaan kaikki, kaikki pumppas kyllä tänään tuolle meidän lokolle tuolle määrittelemättömälle petoeläimelle. Että oli, oli kyllä loistava voitto. Selvä juttu ja sitten Jyp Akatemialta aivan varmasti Jukka Avervi. Joo, no, onnittelut kolmesta pisteestä. Leki on ollut tällä kaudella meille aika voi sanoa, kova, kova vastusta ja ei ole, ei ole, kovin monta kertaa pystytty pisteitä sieltä kaivamaan. Ja tänään meillä oli ensimmäinen erä hyvä tasapainoinen, tasapainoinen erä, mutta toisessa erässä sitten ei päästy kääntämään sitä sillä tavalla, kun olisi haluttu, haluttu peliä ylöspäin, että olisi päästy linjan taakse ja tekemään sitä niin sanottua likaista työtä siellä hyökkäysalueella. Kolmas erä sitten päästiin paremmin takaisin siihen oikeaan, oikeaan, rytmiin ja kokeiltiin tietenkin rohkeasti tuohon loppuun, loppuun, kuudella viittä ja, ja... Tämä on tämmöistä kovaa peliä. Tulos on rehellisesti tuolla taululla. Leki oli tänään ton verran parempi ja nyt on tärkeää muistaa, että tässä sarjassa edelleen kuusi pistettä jaossa. Perjantaina mennään Mikkeliin ja tapellaan niistä kolmesta pisteestä sillä oikeasti, että jokainen jätkä on varmasti mukana tasan tarkkaa tappelemassa niistä pisteistä. Kiitos. Kiitoksia valmentajat ja sitten jos lisäkysymyksiä lehdistöllä medialla on, niin tässä vaiheessa voidaan niitä esittää. Eli kysymyksiä ole, niin lekille oikein turvallista kotimatkaa ja kiitos kaikille osanotosta. Kiitos.